Tervepä terve. Taas on saapunut Wishiltä tavaraa. Se on 2 pakettia tällä kertaa. Katsotaan, onko niissä sitä, mitä luvattiin. Toinen ainakin vaikuttaa olevan ihan... Se on tämmönen... Tämmönen ohkainen paketti. Täällä pitäisi olla semmoinen silikonimatto, minkä saa meidän tytölle ruokapöydälle, ettei se hakkaa pöydän pintaa palasiksi ja tälleen. Niin kiinnostavasti, kun on tuolla, niin ei tiedä, mitä sieltä aina tulee. Katsotaanpas. Oho. Tämä maksoi muistaukseni, olikohan se euron, pari euroa. Näyttäisi olevan just sitä, mitä tilattiin. Mä en kyllä väriä muista, että se täytyy tarkastaa vielä tuolta hallinnolta, mutta tää on tämmönen pilvenmuotoinen. Näkyykö se siinä? Silikoonimatto. En muista, pitikö olla valkoinen vai pitikö olla harmaa vai mikä piti olla. Mutta tämmönen sieltä nyt tuli. Koko ja ulkonäköä. Muuten näyttää semmoiselta, mitä piti olla. Sitten tokapaketti. Tää vähän epäilyttää. Mikä siellä on? Mitä siellä on? Pitäisi olla meidän tytölle kengät. Talvikengät. Mutta tää vaikuttaa jotenkin... Muutenkin tää on pakattu johonkin... Niinku jätesäkkiin. Tää ei tunnu kengiltä ainakaan. Ainakaan niinku... Nää oli aika kalliit itse asiassa. Että katsotaan. Toivottavasti on. On oikeet. En tiedä, voi olla, että sittenkin pitää paikkansa. Tai sitten ei. Näyttäisi kyllä olevan, joo. Koko saattaa olla kyllä vähän iso. 2-4. Olikohan se siltä? Näinkin tuoksuu. Viimeksi tuossa on outo kiinalainen tehdas. Pohja on tehty jostain oudosta kumista. Vaikea sanoa. Ei ehkä ihan sellaista ollut, mitä mä odotin, mutta muuten ihan siis ihan hyvännäköiset kengät. Ja tosiaan meidän tytölle, ei mulle, että no kai nää siihen nähden, mitä ne makso, niin halvemmalla nää Kiinassa tuli kuin mitä Suomessa tämmösiä kenkiä saa. Tosiaan tää koko 24, tää nyt saattaa tai näyttää vähän isolta tolle. Vähän reilun vuoden ikäiselle, että valta siinä on mennyt vähän mönkään toi koon kanssa. Usein muuten on eri kengät, ettei tule kahta samaa kokoa. Joo, tällaista unboxausta tällä kertaa. Palataan taas ensi kerralla, kun tavaraa saapuu tai kehitetään joku videoaihe. Niin kuin aina, kommentoikaa, jos jotain kysymyksiä tulee. Mulla on tosiaan vielä se kysymysvideo olemassa siellä, mihin voi lähettää tämän kuun loppuun mennessä kysymyksiä mulle.
Ja sitten mä vastaan ensi kuun alusta niihin. Että mä toivoisin, että te kysytte jotain siellä. Joo. Ei muuta kuin ensi kertaan. Katsotaan. Se on moro.